Sama mullakin oli se vähän aikaa sitten, mutta siinä pois, kun se lagi kauheasti. Näin. Perhän lagittaa tääkin aika ei kovin paljon, vähän. Niin. Niin no voimme kuitenkin kokeilla. Ei varmaan mitä se siitä sanoo. Nimet munneriksi. Se on aika pro. Jos me saataisiin se uudestaan, niin se menisi videollekin vielä. No niin, mut kun se ei voi tehdä kuin omaa. Se on varmaan vähän vaikeampi tehdä vihollisen Titanille kuin omalle, et se muuten hyvä. Niin. Niin. Niin meidän pitäis... No nyt ei ihan... Mikä siitä nyt? Ytimeen osumaan. No nyt se räjähti! Nyt räjähti! No niin, nyt räjähti! Niin. Multa tuli toinen, että toinen mieleen, jos spämmäis sinne sit sillä aikaa, kun se on siellä, niin... En mä tonne alas katsomaan, jos se tekee yhtään mitään. Näkeekö se? Joo, me koitais. Joo, me kattoo sinne. Mulki oli kerran sama homma. Aika paljon. Niin. Meiks me taas alas? Noniin. Nyt on taas video päällä. Noniin, nyt! Onnistu! Onnistu. Jep. Täällä ollaan. Ha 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 ha. Se on siinä. Se on siinä. Okei, miam. Otetaan nyt. Tää ottaa koko ajan damagea, mutta tää alus... Tässä näkyy, että on vähän damagea. Jaha. Oi. Onks tää nyt hyvä? Vai huono?
Onks tällainen hyvä? Vai huono? I can't read it. Bra. Saat se, saat. Jaha. Oho. Nyt äkkiä. Jaha. No niin, ainakin me on täällä reaktorikor. Et me saatiin! Se on täällä näin. Me saatiin se. Me saatiin se. Me saatiin se! Wow! Noniin. Saatiin Pupla-servullakin se 5 viive. No niin, mä oon pois.